ei voi muuta sanoa kuin, että hyvät naiset ja herrat, mikä suoritus meidän suomalaisilta. Kattokaa tätä listaa. Jonne Ollikainen, aikojen nopein kuljettaja, Rasmus Tuominen toisena, Tommi Halman kolmantena. Eräs organisaatio on jossain todella, todella, todella tyytyväinen. Niihin ehkä mitään ne lupaa. Ja sieltä lähdetään samaan aikaan sitten liikkeelle myöskin. Hyvän startin ottaa sieltä Otto Taskinen. Häntä lähtee haastamaan sitten heti ensimmäiseen mutkaan Jonne Ollikainen. Sieltä tulee Tommi Mäkinen sitten. Ja Mäkinen ottaa siinä kyllä kovuutta todella pahasti. Jää siihen Bobbisen juniorin eteen, mutta kärjessä. Jep, näin se on. Ja siinä menee mutta Taskinen todella poikittaa hypyn jälkeen. Lähtee haastamaan Krugstadin. Todella nätti crossoveri sinne sisälle. Pääsee siitä vielä rinnalle ja katsotaan sitten tuohon neulansilmään, että riittääkö Taskisäätäkki sitten pistämään todellista kai. Krugstad heittää itsensä täysin poikittaisiin eteen ja näin Trugen kuittaa kummatkin kaverit samaan aikaan kärjessä. Jonne Ollikainen on tulossa maaliin ensimmäisen alkukerran voittajana. Paalumies voittaja ja tulee myöskin näin varmistamaan finaalilähtöön ton paalupaikan. Hienoa Jonne, hyvä suoritus. Joo, ei tosiaankaan, se on melko hyvin sanottu ja sieltä niin otellaan lähtövaloja. Ja sieltä myöskin saadaan tää toinen alkuerä käyntiin. Mitchell de Jong ottaa hyvän startin tosta ulkopuolelta, mutta jää sinne ulkopuolelle tosiaan Rasmus sisäpuolelta. Pikkas heikko liikkeelle lähtö, mutta pääsee siihen Johan Harki eteen. Antaa myöskin puskuriin Mitchell de Jongille, mutta sieltä tulee sitten sisältä Kilian Dalolmo ja ottaa kärkipaikan. Tää on yllätys, Tuominen vetää nokkaidella seinään. Tuominen vetää nokkaudella seinään, lähtee liikaa liippiin siitä, niin ja näin Tuomisen finaalihaaveet kyllä tästä toisesta alkuerästä, ne on sitten pistetty murskaksi, sille ei voi mitään. Katsotaan sitten, miten tää tulee menemään eteenpäin. Sieltä tulee Hartokelille, sieltä De Jong jatkaa radalla. Mihin tulee nyt Aleksi Heikkinen? Porhaltaa sieltä viimeistä mutkasta ulos, se tulee nätisti De Jongin eteen. Kas näin viivan yli. Katsotaan, miten täällä menee. Nyt ei tullut varas lähtöä, nyt tuli hyvä startti, tai ihan kohtuullinen startti ainakin pääsee sieltä sisältä ampumaan liikkeelle. Siinä on nyt Lammin sivu keskellä, ei tule vielä ainakaan osumaan. Josh Fox jää siinä kolmanneksi kavereiden taakse. Hyvin nousee sieltä eteen, mutta nyt pitää olla sitä ekan mutkan kanssa varovainen. Matamoros työnnetään siinä ympäri. Siinä Matamoros lähtee seinille ja siinä lähtee myöskin ympäri sitten yksi suomalaisista. Hän on Ilari Lammin sivu ensimmäisen kilpailun voittaja. Norjan sankari on työnnetty nyt sitten ympäri tonne taakse. Tommi Halma johtaa. Gerrit Lowe saattaisi olla tulossa vielä edelleen, mutta tässä on juhlittu sankari tosiaan tästä ensimmäisestä erästä. Se on Tommi Halman. Kolmannesta erästä se on Tommi Halman. Josh Fox nousee myöskin salasi edelle. Hän menee toisena kuljettajana tästä jatkoon. Ja kovaa tulee olemaan peli täällä Daytonassa heti alusta alkaen. Ketkä ottaa sitten se parhaan startin? Kyllä sieltä sisältä lähtee nyt hyvin liikkeelle sitten niinkin paljon kuin Tommi Mäkinen. Hän johtaa ensimmäiseen mutkaan, vaikka Salas vähän työntää siinä kyllä. Salas työntää kyllä siinä sen verran, että Mäkinen joutuu pois linjaan vetämään, niin katsotaan miten tästä selvitään. Gerrit Lowe siinä toisena, Krugstad kolmantena. Krugstad vähän jää nyt sitten tässä heti kättelyssä. Ja siellä Tommi Mäkinen on nyt sitten kyljellään. Valitettavasti Suomen Tommi Mäkinen samaan aikaan, kun siinä on melko kovaa taistelu. Matamoros työnnetään sieltä niin ympäri. Sanoo moro vaan Tammerkosken sillalle ja hyppää suoraan alas. Henrik Krugstad tosta selvii. Samoin Otto Taskinen, samoin Sami-Matti Trugen. Taskinen vetää nyt sitten seinään myös tosta noin. Eli Taskinen lähtee hyppy alas tulosta pihalle ja Trugen on ottanut hidastusrangaistuksen. Hän jää kauas. Ja näin sitten tarkoittaa sitä, että siellä on sitten kovaa taistelua tuohon viimeiseen mutkaan. Sieltä Krugstad menee kuitenkin jokerille. Hänen perässään aivan Lammin sivu. Kumpi tuosta nyt ensimmäisenä selvii? Siellä koittaa vielä Lammin sivu crossoveriin, mutta ei aivan onnistu. Näin Krugstad kolmas. Salas jatko. No niin kuin on nähty, niin mikään ei ole mahdollista nyt näissä kisoissa. Ei, ja sieltä niin lähdetään liikkeelle myöskin. Mitchell on hyvän startin ottaa tuosta paalupaikalta. Ei siinä mitään. Ja sieltä sitten Rasmus Tuominen ja työntää siinä vähän myöskin sitten Fenollosa. Eli Fenollosa varmaan gridin komeammalla autolla päätyy nokkaidella. Johan Harton edessä, niin mitä vaan voi tapahtua, tuosta voi Rasmukselle aueta paikka. Joo, ja varsinkin nyt sieltä, kun sitten kaveri lähtee seinille. Eli Pärisi lähtee sieltä seinälle ja Rasmus Tuominen nousee toiseksi. Mutta sieltä Pärisi kuitenkin pääsee tästä huolimatta hyvällä ulostulolla haastamaan. Ja Tuominen ei anna kaverille kyllä yhtään tilaa. Pärisi pistää itsensä näkisiin sieltä edelle. Ja sieltä tulee pari muutakin kaveria sitten. Sieltä tulee Veu Alven, joka yhtäkkiä löytää itsensä sieltä kaksi. Sieltä tulee myöskin Bobby Zalenski näihin samoihin kuvioihin mukaan. Ja siinä on Conor Pärisi kaiken tämän keskellä. Tuominen lähtee jokerille tässä kohtaa. Ja se ei välttämättä ole yhtään huono rahaista on sama aikaan taimpana, mutta Hart tulee sieltä maaliin, menee toisena kuljettajana tohon finaaliin.
Ja sieltä sitten Rasmus Tuominen jää tolle kultasanonnaksen sijoitukselle. Hieno ajo Rasmukselta, sieltä 7, siellä 2. Mutta valitettavasti keräilyedestä menee vaan se voittaja jatkoon. Jonne Ollikainen paalupaikalta tosiaan finaaliin lähtee. Hieno näky. Kilian Dalolmo lähtee häntä sitten haastamaan ranskalaiskuljettaja. Tomi Halman kolmantena. John Robertson neljäntenä, Jake Robertson viidentenä, Aleksi Heikkinen kuudentena, Josh Fox seitsemäntenä, Gareth Mays kahdeksantena, Vicent Salas yhdeksäntenä ja Johan Hart sitten viimeiseltä sijalta tähän finaaliin. Robertson loiskuu, sieltä lähtee finaalilähtö Daytonasta aika tapauksessa liikkeelle. Jonne Ollikainen ottaa hyvän startin, lähtee heti kärkeen siinä. Dalolmo jää tuohon kahden suomalaisen pudistukseen. Sieltä tulee ulkopuolelta todella loistavasti myöskin Tommi Halman haastamaan. Katsotaan sitten, mitä tuossa oikein käy. Katsotaan, ketkä menee jokerille heti alusta. Luulisi, että ainakin Jonne Ollikainen käyttää tuon oman jokerinsa saman tien. Ja niin, sieltä Jonne Ollikainen tuleekin. Robertson jatkaa ja sieltä Halman myöskin jatkaa. Ja ei näytä olevan jokerille muita ottaja. On sieltä Josh Fox käytyllä, mutta 5 kierrosta meillä on vielä kuitenkin matkaa maaliin. Ei kannata vielä nuolasta ennen kuin tipahtaa. Se on nähty monta kertaa aikaisemminkin. Halman on nyt sitten sillä välin jokerinsa käyttänyt. On myöskin tuohon toiseksi noussut. Elikkä on tässä nyt vähän välipuskurina sitten Ollikaisen ja Robertsonin välissä. Tonne Ollikainen, Tommi Halman. Tulossa viimeisen kerran vielä tuohon tiukkaan neulan silmän mutkaan. Sen jälkeen nämä syheröässät, asfalttiässät, kaasu on pohjassa, vauhtikoho on reippaasti yli 200, kun tässä mennään. Nyt jännitetään sitten, mihin nousee John Robertson. Sieltä tulee Jonne Ollikainen, hän voittaa Daytonassa, kyllä vain on Tommi Halma myöskin toinen. John Robertson, hänet tiputetaan kolmanneksi, suihkulähde, se on jälleen kerran varattu. Siellä on jo puolialastomia, ilakoivia suomalaisia ja siellä on varmasti myöskin sitten seurana kohta Jonne Ollikainen ja Tommi Halman. Robertson kolmas, Johan Hart neljäs.